Jaha, terve vaan huomenna. Mutti nutipää, nuijapää, nuija on täällä. Nuija. Nuija on täällä, nuijapää. Terve vaan huomenna. Tai naulapää olisi tuo, hetkinen, mikähän Pertti Naulapää. Valmetin jo tuo vanha johtaja. Se oli tuolla Loimalla, oli siellä metsätalossa, maatalossa museossa oli tuota. Jo pikkusen oli niin kuin tuota, kun Valmetin se entinen johtaja oli, Pertti Naulapää. Oli siellä pienpätkät video, mutta ei tuota. Se sitten niin tuota, että sitten vanha mies on Pertti. Joo, eipäs ne mitään. Jaha, lyhyt tämmönen postiossu. Nyt on siis maanantakki-illatsu. Nyt on maanantakki-illatsu. Tätä kirjoittaisi. Maanantakki-illatsu. Nutipään maanantakki-illatsu. Nutipään. Night Rider. Postia meinasin vähän se. Joo, ensinnäkin vieraita kävi tänä aamuna tuossa. Niin onko teillä mukia kiire? On, tuolla on kiire. Vanhan hyvän vuon aina luotta paljon on. Siinä on orankutanta, että tuonne tässä korilla on tuo. Korilla ja apina korilla kävelivät torille ja hutkivat seipällä kaikki poruka. On gorilla. Gorilla antaa mennä vaan. Hui! Nyt minä taas ei saisi niinku hupsastella, eikä laulu ei saisi ollenkaan. Näissä pitäisi olla niinku tuo Arvi Lind oli kertoo, että vakava juppu on. Vakava, jaha, no niin. Jaha, luetapa. Terveiset Vasikko. Väsyyttää isä päivä. Ajelin puita ajeltiin tuossa tuon Simon porukalle. Joo. Tässä eilen iltana. Tässä on lattomassa on tuossa sitä video. Tuossa. Mennään pari tuntia. Pari koulua. Joo. Terveiset Vasikka Aholta Metsämanin seuraajilta. Ja myöhästyneet syntymäpäivä onnittelut. Hyvää syksyn jatkoa. Terveisin Mika ja Aino Mai. Kiitoksia tosinkin, että sieltä Pohjanmaan seuvulta olitta. Kävitte tuossa päiväisellä pyöräitte. Pohjanmaan kautta. Joo, kiitoksia ja kiitos käynnistä hyvää syksyä, niin kuin minä tuli jo sanottu. Muliaisia tulitte. Toivottavasti otta piässä. Te läksitte silloin ajelemaan kotia päin Pohjanmaan. Toivottavasti otta sua piässä tuonne turvallisesti perille. Periaatteessa tätä kirjoittaessa on kello on 7:30 vähän yli. Maanantai-iltana periaatteessa ei pitäisi olla kotona. Jos kaikki on mennä hyvin. Tämmönen tietysti jos pitää taukoja. Jaha, mutta kiitoksia. Tässä ensinnäkin on, nyt on Dr. Pepperiä on. Nyt on iso pullo Peppe. Mä oon kyllä ihan hyvä limppa tämä. Panna mulla oli kopissa oli tänä ajan puita, niin oli Dr. Pepperiä. Ei kyllä tarvinnut juua, nyt ei oo ennen. Niin. Kiitoksia, nyt ei oo ennen. Niin. Varista. Tää on konvehtia milk chocolate. Konvehtia. Tässä on nyt talavi. Mä taitan joulukonvehtia. Koulujonve. Niin taitaa olla, kun on joulupalloja. Joulussa tulee jollottaa. Housussa pollottaa. Aha. Kaurakeks. Näistä tykkää isää näistä kauralastuista. Kiitoksia. Sitten teillä on kissölle on
tuota seippa. Lohi seippa, mutta mäkin se männä. Oiva pattes. Kiitoksia. On vielä että panna kahvia. Kiitoksia teille tuota, ja tosiaankin hyvää syksyä. Have a good out. Pahoitte, että mä oon vähän väsynyt onnat, mutta eiköhän se tästä kaikki selviä. Mutta kiitoksia tosiaankin Mikalle ja Aino-Maijalle käynnistä ja tuota, kaikkea hyvää. Kohtahan se on kohta ruvettava joulua. Joulua toivottelemaan. Joulu on taas. Kattila tänä puuroa. Joulu on taas kattila tänä puuroa. Nyt sitä saa, vatsansa täyteen puuroa. Nyt sitä saa, vatsansa täyteen puuroa. Joulu on taas, vatsasta täyteen puuroa. Joulu on taas, vatsa on tänä puuroa. Joulu on taas, vatsa on tänä puuroa. Joulu on taas, vatsa on tänä puuroa. Vatsa tänä puuroon. Vatsa onpi puuroa tänä. Puuroa on tänä. Tänä onpi vatsa puuroa. Puuroa. Tipe tip tap. Puuroa. Tipe tip tap. No niin, jep. Mutta kiitoksia. Jaha, sitten on muutama korttikin on tuossa. Nähdään Napolia kuolla. Napolin näkö heti kuolla lähtee henkien taloiksella. Kuka on laittanut Napolista vanhaa? Ei nyt kunnon setää on, mutta onpahan setää kuitenkin. Napoli 28.8.2024. Napoli. Post only in mailbox. Napoli. Aika kauan on kyllä viipynyt, jos on elokuun lopussa laitettu. Ja nyt on tänään tuli nimittäin tämä, eli maanantaina tämä. Eli nyt on siis 7. päivä lokakuuta, kun syyskuun on ollut matkalla veneellä tuonne. Niitä gondolia on tuolla Venetsiassa, jos olisi semmoisella souvelle tuosta kortti vietävä. Joo, no eipä sinne mitään. Nyt siellä se on. Tosiaankin nyt tänään tuli tämä. Tämä on viikunnan aika kauan aikaa. Jaha, saa lukea videolla. Terveisiä Napolista sinulle sekä Asalle ja kissoille. No kiitoksia. Pahoittelut taas on hirmu väsy. Joo. Lämmintä on piisannut. Varjossakin yli plus 32. Huomenna Vesuviukselle ja Pomppeijiin. Terveisin Halonen Joensuulta. Varmaan jo Joensuun kotiin tunna. Oot kotiin. Tuna Joensuu. Tosiaankin kirjattu tai kortti vasta tänä päivänä. On kyllä aika kauan. Niin kuin verto niin kuin New Yorkistakin mitenkä reilu viikko tuli. Tämä on toista kuukautta. Joo, mutta eipä sinä mitään. Ei kun Haloselle Joensuulle kiitoksia ja Napolista ei ole tullut korttia. Elläisten minulle. Mutta nytpä tuli. Siellä on Napolia. Napoli, ikihonga, ne sulle laulelee. Napoli, ikihongat, ne aina sulle laulelee. Napoli, ikihongat, ne aina sulle laulelee. Napoli. Napoli. Puuroa. Joo. Joo, kiitoksia ja hyvää syksyä Haloselle sinne Joensuun. Kaikille muillekin Joensuuhun suuhulaisille,
Joensuu käteni osoittanut tuonne päin, niin katsotta, siellä on Joensuu siellä. Sinne jos katsotta nyt, niin tuonne, niin siellä on Joensuu siellä. Karvaista. Joo, jaha. Elämä on ihanaa juuri nää. Tuo on jotenkin sympaattinen tuo majava tuossa kamala luonnossa. On semmoinen aina. Helmät riekaleina niin kuin mullakin. Nyt on kyllä, niin kuin sanotaan, pitää nyt kertoa, tänä ajoin siis puita noille Timon porukoille. Ei jäänä nauhalle, mutta mehtäkärri uppo, traktori ei ihan upona suohon. Ja sitten jopa kuotu tuo kesla niin kuin vähän kylelle. Silti niin mulla kesti pinna. Mutta kamera ei kuvana tätä. Just loppu akku multa. Mulla oli kopissa tuo 360 kamera, niin just akku loppu paskasta sillä. Niin se ei tarttunut. Siinä oli vähän, mutta ei nyt kauan mennä. Kuorma piti purkoa ja sitten lähti tyhjä kärri lähtis. Mutta tosiaankin paino ihan pohjoisa myöten, niin humahti. Oli semmonen tuo lossekko, jonka ylmeni. Ei, ja isoja puita, isoja koivuja, niin paino oli aika paljon. Mutta eipä sinne mitään. Vähän aikaa tussaroitin ja pestin pois siitä. Eipä sinne mitään. Niitä sattuu. Joo. Jaha. Luetaanpas. Morjens Metsämän. Terve vuon. Toinen kymmenettä, mutta Oulussa leimattu tämä. Kiitos videoistasi. Melkeinpä joka päivä tulee vilkaistua, että mitä kosullaan kuuluu. No tännehän kuuluu vaikka mitä. Tää kuuluu kuka käski. Puuraa. Puuraa, käynä on kaavitta kiulut. Tanssin tahtia antaa viulun. Puuroa, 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 puuroa. Niin. Sulla on siellä hieno vapaus tehdä töitä ja kulkea oman aikataulusi mukaan. No niin, se nyt on. Olemme nyt parempi tilanne on kuin joskus muulle. Mutta ei pitäisi kiitellä, silloin se kohta kaikki tuhoutuu, tuhon tuomittuja kaikki, tuomittuja kulkemaan. Juna kulkee taas, puuroa tänne on kahvit ja kiulu. Niin. Nauti siitä, äläkä velitä neuvojista ja rekyttäjistä. Taitavat vain olla kateellisia. No sekkihän sillä paistaa läpinäkyvästi paistaa sieltä. Ja yleensä niin kuin ihmisillä monella on paha olo, mullakin on joskus ollut. Ei nyt hyvä olo nytkään ole, mutta moinnan männö kuitenkin. Joo, kiitoksia. Mukavaa syksyn jatkoa sinne Savoon. Voisitko kertoa, mitä tarkoittaa itijäkki? Marko ja Milla Kempeli. Itijäkki tarkoittaa, onko niin kuin mahdollisuuttakin sanoa, että mitenköhän tuo, jospa tuossa hyvinkin, niin itijäkki niin onnistuuko. Itse sen oivapatteessa se. Idiäkki tarkoittaa, että ettei onnistu ollenkaan. Ei tästä tulla idiäkkä tästä. Eli ettei onnistua. Sitä se tarkoittaa. That's the way. Aha, I like it. Aha, that's the way. Aha, I like it. Aha, that's the way. Aha, I like it. Aha. Puuroa, puuroa, täynnä on saavit ja kiulut. Tanssin tahtia antaa viulut. Hupsis, tupsis, tuppeli, rupsis. Piirissä pyöriät, huppeli, rupsis. Puuroa, täynnä on kaavit ja kiulut. Tanssin tahtia antaa viulut. Puuroa, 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 puuroa. Joo. Eikö Markolle ja Millalle kempelee sen niin oikein hyvää syksyn jatkoja. Kiitoksia. Tiellä on tämmöistä tiellä. Muualla on erilaista. Tiellä on tämmöistä ja muualla, jossain muualla on erilaista. Mutta Markolle ja Millalle sinne kempeleeseen niin oikein hyvää syksyn jatkoa. No katsotte kerkinkö. Pelko on kello, kerkinkö tehdä pari kappaletta popcorn. Puuroa tänne on saavittaa kiulut. Tanssin tahtia antaa viulut.
Jaha, ja vielä yksi kortti sitten. Sitten mie meen. Siinä on kissan poikia. Kissan poikia, kissan ketalle, mahdottoman pieniä kissa. 3.10.2024. Syysterveiset sinulle ja isä Otolle sekä Murulle ja Marskille. Seuraamme sinun videoita päivittäin, jatka vaan samaan malliin. Niin sitä jatketaan, kun ei muutakaan osata, niin näin sitä vaan, näin siinä käy, näin on kirjoitettu. Uraa tänne on saavitte kiurut. Niin joo. Terveisin Eila ja Vesa sekä pörrikissä Heinolasta. Heinola. Hei Heinola, minä läksin. Siellä oli päksin. Kyllä nyt taas hammasten kiristelyä. Ihmiset kiristellään hampaita siellä. Kiristellä, pitääkö aina hurjia, kyllä pitää hurjia aina, hirveet, joo. Eilalle ja Vesalle sekä pörrikissalle erityisesti vielä Heinolaan, niin hyvää syksyn jatkoa ja kiitoksia. Kiitos kiltit lapset, silkkosilmät, silkohaapset. Puuroa tänne on saavitta kiulut, tanssin tahtia antaa viulut. Hupsis, tupsis, pippeli, rupsis, piirissä pyörivät pippeli, rupsis. Kaikki nyt joukolla puuroa syömään, kun joulu on. Puuroa. Juovat lientä ja puuroa. Puuroa syövät ja lientä ne juovat. Aitan alla ne asuvat ja sieltä kyttävät immeisiin. Ja ottako tuo joulupukki, jalko partaa vanha kukki. Etkö taakka paina selkää käppä tänne. Kyllä mä pelätän nuo hirvet ja paskatulloa. Joo, niin kiitoksia. Sähkölaskukki on tuossa, mutta en nyt lue tässä. Tässä nyt en lue sähkölaskua. Mitä PKS muistaa, minua on PKS muistaa. Pohjois-Karjalan sähkö muistaa minua, nekin muistaa. Mitä muistaa pikavoittoja. Kotilääkäri on pikavoittoja. Puuroa tänne on saavittu kiulu. Joo. Eipä siinä mitään. Mitä tapahtuu? Leikkee hurja. Joo, mutta eipä siinä mitään. Joo, kiitoksia kaikille ja jatketta. Harjoitukset. Tiistakki päivä on. Tätä ei kirjoa, tässä on maanantakki ilta, mutta kun katsotte, tätä on tiistakki ua. Tai milloin nyt katsottakki, mutta niin kuin tiistakki on mun jälkeen pystyy tätä kahtomaan sitten. Tuhansin vuosi ajan pystyy tätä pyörittämään sitten radio-ohjelmaa. Maailmanradio. Oletteko kuunnellut Radio Bagdadia? Eli Bagdadin radio ja maailmanradio. Joo, no niin. Päivän jatkuu.